tarkoitus, että me tuosta lasikosta tehtäisiin nyt sitten tässä se orkideaterraario, tai mikä tuo akvaario. Tässä on Orkidea-lehden numero 2/2009, ja tässä on niin kuvattu näitä eri harrastajien käytössä olevia akvaarioita, ei kun vasikoja ja erityyppisiä ja myös kasveja, mitä niistä löytyy. Tämän hinta on 50 senttiä vaan, ja Marilinalla tuolla on niitä tällä hetkellä niin pieni lippu mukana. Ja sitten verkkokaupasta vissiin saa lisää, jos haluaa. Oli joku toinenkin lehti mun mielestä, jossa oli myös... On niitä kaksi ollut. Toisessa oli ihan piparioissa. Joo. Mä en muista sen numeroa. Se on varmaan seuraava väliteetti. Se melkein on seuraava. Joo. Kentin kanssa silloin toi piparioihin kerrisinsä ja näin. Joo. Mutta sitten toi kannattaa varmaan poimia mukaan, jos on kannattaa tai muuten tarvitsee tietoa. Ja tuonne silikoonia lisää saumoihin alas, että siellä voidaan jonkin verran pitää vettä. Ja jos sinne menee kasteluvettä, niin ettei se mene pöydälle. Ja periaatteessahan me ei tähän tarvita muuta kuin kansi. Ja sitten myös rauttaa tähän viereen kaikki siellä. Se on klepsiä. Kyllä, ne voi periaatteessa olla pienempiäkin, mutta mitä pienempi, sen hankalampi periaatteessa saada sitä tasapainoa. Siis tää on niinku akryymiä, jota saa esimerkiksi Etolasta tai jostain vastaavasta kaupasta. Ne leikkaa sen määrämittoihin 10 euroa. Tää maksaa 13 euroa. Tää kanssa, se on 2 millin akryyliä. Jos haluaa vähän kovempaa, niin sitten ottaa polykarbonaattia, maksaa tuplat. Mutta se ei naaru muun muassa. Nyt kun me laitetaan tämä kansi tähän päälle, niin me ollaan heti ongelmissa. Nimittäin nyt siellä ei ilma kierrä. Ja kaikki mitä siellä on sisällä, niin mätänee. Ja yksi hyvin tärkeä juttu tässä perusakvaariossa, lasikossa, on toisin sanoen tuuletus. Ja sitä varten meillä on keksitty tietokoneet ja vanhat tietokoneet, ja niistä saa niin laitetuulettimia joko purkamalla tai sitten huutonetista 2 eurolla tai verkkokaupasta 18 eurolla. Ja se niin kun täytyy saada sitten asennettua tänne kaappiin, jonnekin sivuun esimerkiksi, mutta silleen, että siellä on vähän ilmatilaa takana. Se voi vaikka riippua jostain tuosta reunasta. Ei ole kauhean väliä, kunhan siellä ilma kiertää. Ja sitten tuuletusta pitää järjestää, se on tietysti helppoa, kun vetää tätä muovia tästä hiukan taaksemassa, niin meillä on tuuletusrakoa sikä kun me tarvitaan. Ja mitä me sitten tarvitaan, että se olisi täydellinen? Me nyt tässä semmoisen kevyen version. Me tarvitaan tietysti sisusta. No, otamme kappaleen omenapuuta. Ja loppujen lopuksi sehän voisi olla jotain tällaista. Heti kun siellä on jotain kapulaa sisällä, tulee vähän muotoa.
saadaan niin kuin oksaa, jolle niin kuin voi orkideoita laittaa mukavasti näytteelle. Mutta tietysti parempi, että siellä olisi pohjalla myös jotain muuta. Mielellään sellaista, joka pitää vettä. Eli tuo sinne semmoisen peruskosteuden. Me tähdätään johonkin 6-70% kosteuteen. Ja koko tämän lasikon ideahan loppujen on siinä, että se ylläpitää tasaista kosteutta. Ja tekee niin elämän mahdolliseksi sellaisille orkideoille, jotka sitä kosteutta vaatii tai siinä viihtyy. Yksi vaihtoehto on kaataa tuonne lekasoraan. Se on kevyttä, helppoa käsitellä ja sitten vettä päälle. Ja se haiduttaa sieltä mukavasti koko ajan. Se oli? Lekasora. Joo. Ja sitä on olemassa tämmöinen kasveille tarkoitettu laatu, jossa ei ole mukana mitään tämmöisiä rakennusmyrkkyjä. Siinä on tuommoista aika isoa pyöreitä palloa. Ei välttämättä pyöreitä tarvitse olla, mutta ei mielellään ihan semmoista rakennuslekasoraa, koska niissä voi olla ihan mitä vaan sitten sisällä. Toinen vaihtoehto on esimerkiksi tiilipurska, mitä myydään kaupoista. Toimii ihan yhtä hyvin, mutta se on vähän raskaampaa. Että jos sitä laittaa tuonne lasin päälle ja on isompi lasipinta, niin kannattaa sitten panna tuonne lasin alle jotain tukea, ettei se lähde siellä taipumaan, ettei väsähtämään. Joo. Meillä on varoitan siitä, että lekasora on semmoisella, josta pitää pari vuotta sellainen voimaa ja kosteutta sillä, niin se homehtuu niin periaatteessa sieltä ei asutuun asumiskieltä. Tiilimusta yhteydessä. Joo. Lekasoran voi, kun sitä on näinkin vähän tässä, niin ottaa välillä pois ja sen voi desinfioida keittämällä. Kuumaa veteen vaan muutamat minuutit. Mulla on ollut kyllä monta vuotta lekasoraa tuolla lailla. Ja mulla on monta vuotta tiilimuskaa, joka niin on. Joo. Ja kun sitä ei ole kauhean paksua kertaa, sitä on jokin parillisen kerrosta pitää itse kostaa. Idea on, että se tuo sitä pintaa, kosteaa pintaa, joka haituttaa. Ja tuo tulletin pitää sitä kosteaa ilmaa liikkeessä. Siinä on niin kaksi avainjuttua. Ja sitten me mielellään laitetaan tänne jotain esimerkiksi sammalla. Jos haluaa vihreätä sinne. Mutta sitten ollaan niin vaarallisilla vesillä tietysti heti, koska sammaleen kanssa voi sinne tulla kaikenlaista elämää. Niin kuin kävi minulle. Muistatte ehkä sen lasikon sieltä viime syksyn näyttelystä. Niin silloin sitä näyttelyä varten varustin sen uudella upealla sammaleella. Se oli tosi hyvän näköistä. Ja katsoin, että siinä ei ollut mitään ötököitä, eikä siinä ollutkaan mitään liikkuvaa, mutta etänä monia siinä oli. Ja ne tuossa suunnilleen sen koko lasikon. Ja eilen viimeksi niin noukin sieltä yhden etanan. Yli 100 on ainakin löytynyt. Ne on syönyt suurin osa niistä kasveista. Ei kaikista tykkää, mutta tietystä oikein kovasti. Etanoista. Oikein en. Ei kotilla. Kotilla on, joo, niitä nyt onneksi ei ole kuin ihan pieniä, mutta ne on suht vaarattomia, mutta etanat on pahoja. Arno Kasvin kommentti oli se, että aina kun hän haki sammalta niin hän nosti pari kiveä siitä ovempia ja nappasi sieltä pari juoksujalkasta ja heitti sinne joukkoon, niin se oli munat teksti.
Joo, juoksujalkaisin. Hyvä. Mä oon miettinyt, että mikä olisi tämmöinen biologia. Mulla itsellä on niitä vähän pienempiä juoksujalkaisia, jotka ei ole varmaankaan kotimaisia, että on ehkä jostain kasvistosta kotoisin, niin mulla on niitä pieniä kotiloita, niin ne pitää jonkunlaista biologista tasapainoa, kun juoksujalkaiset ei pysty juoksemaan ylös kotilot pääsee kärkuun. Okei. Hyvä homma. Mä toteutan. Kahvi on nyt melkein kuiva. Kuivuudesta ei oikein tähän välitä. Joo. Siis samalla on kaunista, mutta vaarallista. Jossain määrin niitä etanammonia voi tuhota sillä, että laittaa yliotusveteen etikkaa ja kuulopuheen mukaan se happamuus tuhoaa niitä monia sieltä. Sen et tiedä. Sammalethan siitä ei kauheasti pääse. Muojan etanomaa itsekin syötä. Tähän myydään tuolla Porvoossa ravintolassa kalliita paketteja. Joo, tervetuloa meille aterioon. Siis, niin, mistään mesurollista ja semmosista ne ei välitä. Ne orkiat on paljon helpompia. Eikö sitä sammalta voi kuumentaa? Sitä voi varmaan kuumentaa, että se on siis se 41 astetta, 2 astetta. Sehän on yksi keino kyllä. Se ei ole varsinaisesti, siis kun ihmiset yleensä saa kuumennetaan, niin melkein keittää. Niin. Hienoa on se, että se samalla elää, että ei mikroa. Jos on yli 5 asteen toleranssi, kasvit kestää viikosta ennen kuin kuumaa. Joo. Siis mä oon ymmärtänyt, siis toimii sillä lailla, että laittaa ne sammalet pataan ja sinne tarkan lämpömittarin ja sitten lähtee hitaasti kuumentamaan sitten, kunnes se on noussut jollekin 42 asteeseen. Ja antaa sen olla siinä 42 jonkun aikaa sitten taas alas. Vedessä. Ja sitä voi käyttää periaatteessa nyt orkideoillekin. Eli laittaa sinne ruukuun sinne veteen. Olen kuullut, että monetkaan ei kuole siitä. Niin. Niitä apparilkasveja on usein jotain alunnassa, että ehkäistään, ettei tule mitään ötököitä apparista appariin. Se on sitten, että kuinka paljon se sammalla kestää. Sitä on helppo testata, ettei sillä iso vahinkoa tule, jos varmaan tehoa kyllä, kun on löydetty. Hyvä. Mutta tämä on niin tämmöinen nopea versio asiasta. Mutta sitten se, mitä itse asiassa ajattelin esitellä teille, on vähän toisenlainen juttu. Eli mä otan pois tämän halon tuolta. Ja tehdään semmoinen temppu. Rakennetaan se näin päin. Tässä on nimittäin se hyvä puoli, että kun me pannaan tämä akvaari pystyyn, me saadaan tänne ensinnäkin korkeampia kasveja ja sitten me saadaan valaistuseroja sinne. Jos lamppu on täällä päällä, niin dendroa ylös ja bulboa alas. Tässä on aika voimakas tämä valaistusero loppujen lopuksi tällä matkalla jo. Ja kolmas hyöty on ehkä siinä, että menee pöytäpintaa huomattavasti vähemmän. Me
puhutaan ehkä tuosta valaistuksesta nyt. Mulla on tuossa kodissa erilaisia valaistusratkaisuja. Saataisiin tulla tuohon jostain virtaa tuolla seinä. Niin, se on hyvästi viilattu. Helppo ratkaisu. Varsinainen kammakokoelma. Megamanin lamppu. Maksaa 20 € tämmöisenä halpahauleista. Tässä on 15 wattia. Se on vähän hineä, että riittääkö se. Mutta jos täällä olisi mapultaa, niin kuin se äsken oli, niin 2 lamppua tällä lailla kustantaa 40 € ja ihan varmasti riittää. Siinä on nyt, tämä on kasvivalo, se näyttää ihmisen silmä aika himeältä, mutta kasveiden huomattavasti kirkkaampi. Jos se laittaa tuohon päälle ihan ja noin kiinni, onko siinä vaara, että se lampu, vaikka se ei kovin kuuma, että se kuumenee mitään, vai pitäisikö siinä olla pieni rako? No mä en usko, että se kuumenee kovinkaan paljon. Joo. Ainakin ne vanhemmat lamput tuolla konstilla, vaikka siitä tulee altakin pääsee sinne ilman, niin niiden lamppujen runko hapertuu ennen kuin ne lamput menee loppuun. Ja mä oon käyttänyt sitä konstia, että mä oon raakasti porannut pari ilmareikää tuohon muovikuvun yläosaan, niin että ilma vaihtuu siellä kunnolla. Joo. Mä en tiedä, uskaltaako sitä kenellekään suositella. No täällä on tämä heijastuspinta sisällä, joka muuten kannattaa tarkistaa, että sellainen tosiaan löytyy. Joo, niitä on sellaisia malleja, jos on pelkkää valkoista. Joo. Tää on parempi ilman muuta. Mutta eihän tää paljon mitään lämminä. Siinä ei ole ylhäälläkään yhtään reikää. Ei tässä ole kyllä mitään. Jos haluaa olla varma, niin sitten panee sen pikkuisen alle sinne jo jotain vähän ilmakiertää. Niin, siis ihan totta, ainakin vanhemmat lamput oli semmoista materiaalia, että niiden lamppujen muovirunko hapertui siinä lämmössä. Joo. Tämä suuntaa sinänsä lämpöäkin alaspäin, kun tämä heijastin on siinä, että se ei niinkään päästä sitä läpi. No sitten muita vaihtoehtoja. Luitekka. On tämä LED-lamppu. Kuuletteko te, jos mä puhun tälleen? Joo. Ei ole ihan vaikea. Niin. Tässä on Tämä on 12 wattia muistaakseni. Tämä pitää ääntä. Ja sitten se on häijyn värinen. Mutta tämä on selvästi tehokkaampi kuin tuo äskeinen Megaman. Mutta sinänsä niin huomaatte, että jos tämä on niin huonevalossa, että on yleisvalaistus, niin
ei se kauhean pahalta näytä. Mutta siinä tulee tämä efekti, että kukaan ja kukaan värinen sitten. Tämä on enemmän niin kuin semmoisten komerojen valaisin ja ikkunalaudalle ja Se on hyvä siis kasvaa vaatemusessa. Sitä pidetään suunnilleen tämän korkealla pöydästä. Maksaa 35 jotain euroa. Ei kun hetken 50 taisi olla. Joo. Missä? LED Finland Oulu myy. LED Finland Oulu löytyy netistä. Heillä on myös isompia lampuja, jos tarvis on. Ja joo, tässä on tuuletin, että senkin vuoksi jotkut pitää isompaa ja toiset ei. Sitten jos haluaa taimia kasvattaa, niin näitä löytyy sinisävyisenä. Tämä on enemmän niin kuin tämmöinen yleislampu, tai vähän enemmän kukitaan päin. Tässä on enemmän tätä punaista. Tässä on varmaan 5 tai 6 eri aallonpituutta tässä lampussa. Se on hyvin tarkkaan laskettu nämä balanssit. No sitten yksi vaihtoehto. Ollaan nykyaikaisia, puhutaan LEDeistä. Niin tämmöisiäkin löytyy. Tämä on 10 wattin LED-lamppu. Tämä on nyt kylmän sävyinen, mutta niitä löytyy myös lämpimän sävyisiä. Tämä on itse asiassa ulkovalo. Ja sen huono puoli on ehkä siinä, että se on vähän ruman näköinen. Tämä kahvan saa sitten kyllä pois, niin näitä on vissiin valkoisinakin. Sitten näitä saa, tämä on 10 wattia, mutta saa 20 wattia, 30 wattia, 50 wattia, 100 wattia. Ja tämä maksoi muistaakseni 25 euroa IP. Ja nämä kestää varmasti kauan kuin orkideaharrastus. Missä noita myydään? Nämä on IP:stä ostettu. Mitä? IP:stä netistä. Aivan. Millainen aloitettu tavoitus? No mä en tästä tiedä. Mutta tämä on sinivoittoinen joka tapauksessa. Että just tämmöisen paneen sitten taimille. Kuumeneeko se päältä vai voiko se esimerkiksi naamioida jollain pajukorilla? Ei kuumene. Tässä voi pitää kättä näin. Joo. Joku sellainen paju. Joo. Joo, voi olla. Ulkovalosta on tosi hyvä, jos tämmöisyyttä tarvitsee. Niin tämä on täysin kosteussuojattu, että sen voisi periaatteessa panna tuonne sisällekin. Tai sitten jos halutaan alhaalta päin valaista jotain, niin siihenkin se käy. Onko se neutraali paras mukaan? Se lämmin sävy on paras. Mutta se mitä mä nyt sitten laitan tähän koteloon, niin on tässä. Oletteko tämmöistä nähnyt? Ei. Tämä on LED-valo. Onko se sellainen kirjasvalo vai niin? Se on 12 wattia. Niin. Ja tällainen. Tässä on 800 lumenia, eli se vastaa semmoista 70 wattia hehkulamppua. Ja uskoisin, että se on ihan riittävästi niin kuin tälle. Tämä maksoi 56 euroa Suomeen tuotuna.
Mistä se on? Saksan IPstä. LED-panel nimellä löytyy sieltä. Näitä on eri kokoisia. Tämä on 30 senttiä leveä, 30 x 30, sitten on 30 x 60, sitten on 30 x 120. Mä otin sellaisen työpöydän päälle. Eli se on 35 wattia, kun se on silloin hurjan kirkas valo. Tosi hyvä työpöytävalaisin. Ja tämä on myös aika ikuinen. Se kestää 30 000 tuntia. Saanko nyt Suomesta jostain? Saa, mutta mä ostaisin sitten sieltä Saksasta sen mieluummin, koska se on paljon halvempi. Itse asiassa en kyllä tiedä, en ole nähnyt. Mikä se koko on? Tämä on 30 x 30. Se maksaa Suomessa 129 €. No, LED-valo pistettiin löytyy. okei, hyvä. Eli 56 € mä maksoin siitä nyt kotiin tuotuna. Joo, maksat sitten sen matkan. Niin tosiaan huutokaupattavana saattaa saada halvemmallekin. Tämä valo on aika tärkeä juttu tietysti, että ilman valoa tämä homma ei toimi. Ja tämä on tämmöinen lämpimän sävyinen. Tässä pitäisi olla sitä punaista sävyä ihan riittävästi kasveille. Ja toisaalta niin tämä ei ole paha silmälle. Että jos tänne panee kasvi, niin se näyttää ihan niin oikein väriseltä. Ja tosiaan tämä valoteho, se kutoo tuossa huomattavasti. Itse asiassa mä voisin näyttää sen. Kaikillahan on puhelimessa luksimittari. Niin, no tää ei kyllä varmaan tiedä. 4000 luksia tuossa. Mä luulen, että se näyttää väärin. 1600 tuossa, mutta kyllä se suhteet näyttää. Ja 1400 täällä pohjalla. Kyllä nyt se alkaa tasaan. 4300. 1000. Tässä on tämä on aurinkokauden täsmäytetty, nyt se ei anna niin luotettavia lukemia tuon tyyppisestä valosta. Mutta sitten on myös olemassa tämän tyyppistä valoa. Tämä on myös LED, tämä on kosteussuojattu. Tuo on 800 lumenia, niin tämä on 400. Ja se voi, jos on korkea tämmöinen akkuari, niin laittaa vaikka tänne sivuun. Ja tämä toimii 12 voltin muuntajalla. Eli ei ole mitään niin kuin sähköiskun vaaraa, vaikka se laittaisi tuonne lasikon sisään. Näitä saa eri mittaisina ja niitä voi sitten myös kytkeä yhteen. Tuolla lailla. Oi, tykkää. Joo, ehdottomasti haluan noita bisnesaloja. Joo. Kiinasta tilasin. IP:stä. Nämä tiedän, tuntuu ihan laadukkailta. Mitäs ne on tuollaisia paneeleilla ja käykö sellaiset naukat? Anteeksi? Käykö sellaiset LED-naukat? Niin se on niin huono valoteho, että mä en niitä suosittele.
Ja ne on muutenkin vähän epämääräisiä. Katsotaan. Jos mä saan tän tälleen valotteen. Tuossa on 12 voltin muuntaja. Siinä on ihan tavallinen tuonne pistokeen. Mä tyrkkään tonne ja sormen tohon. Lupasin jo. No nyt se on Näin. Niin pieni toi. Sen joku nostaa vaikka vähän ylös. Koska näkee ylös. Joo, näytä sitä vähän. Jos mä saan siihen valosuttumaan vieläkin. Tommonen. Ne nostettiin kimppatilaa. Voi varmasti. Nämä 2 tämmöistä maksoi 18 € kotiin tuotuna. Eli ei ole kalliita. Onko noiden aloitukset mitään tietoa? No se on lämmin valkoinen, ei tarkkaa tietoa, mutta on nyt sanoisin parempi kuin loisteputki. Niin se on tasaisempiisesti. Loisteputkihan on aina yksi vaihtoehto, varsinkin jos on tämmöinen vaakamallinen juttu, mutta näin päin se ei tietysti käy. Mutta tämä poistaa ennen kuin se putoo. Ja siinä on niitä valot. Sitten me haluttaisiin niin kuin jollain lailla somistaa tätä kaappia. Yksi semmoinen helppo ratkaisu. Me halutaan sinne orkidioita, niin on tämmöinen keittiö kuivauskaapi Ritillä. Tämmöisen pätkän ostin Etolasta. Ja sitten mä liimasin semmoisesta kulmalistasta tonne ylös 4 pätkää. Alumiinikulmalista. Se istuu siellä. Nyt me voidaan vaikka ripustaa tuohon orkidioita sitten eri korkeudelle roikkumaan. Mulla on yksi semmoinen vastaavanlainen akvaariumi, mihin mä laitoin tämmöisen riitillä tänne peräseinään pystyyn. Eli tuohon voi silloin ripustaa suoraan koukuista roikkumaan. Panee vaan vähän pitkemmin. Et jos ei halua semmoista maisemalasikkoa, enemmän tuommoisen funktionaalisen, niin tämä on helppo keino. Tämä on muovitettu ja niin se ei ruostukaan ainakaan kovin helposti. Kommentti. Joo. Rautakaupasta on sitten sellaista vihreätä muovitettua ritillä, jossa on noin sentin kokoiset 4-muotoiset reijät, jos sä olit niitä leikattua sen seinän kokoisen, minkä haluat tuollaisen lasikkoon. Joo. Sitten tietysti ne leikkauskohdat myöhemmin pikkuhiljaa ruostuu. Mulla on ollut muutama vuosi, ettei ollut mitään haittaa. Joo.
Oiliko tämä neuvo löytyy? Tässä niin kuin, ideana oli, että se ei saa olla liian tiheä, koska tuo valo on tuossa päällä. Niin se liian tiheä verkko syö sitä valoa liikaa. Et siihen joka tapauksessa kovin montaa kasvia varmaan tulee. Niin vielä pikku kommentti. Jos jääkaappi menee rikki, niin heittäkää kaappi pois, mutta pitäkää rikillä. Joo. Helmasta on varmaan samoin. Sitten jos me halutaan tästä vähän niin kuin näykkäämpää, niin sitten me voimme tehdä sillä lailla, kun tässä on tehty. Tässä on niin kuin takaseinä tuohon kaappiin. Ja tämä on tehty sillä lailla, että on polyuretaanivaahtoa, semmoista rakennusvaahtoa, jota saa rautakaupasta, jota käytetään esimerkiksi kun ikkunanpokat tiivistetään rakenteeseen kiinni. Niin, joo, semmoinen litran pullo, pitkä pullo. Niin, otamme voipaperia pöydälle ja sitten spreijataan sitä vaahtoa tuohon paperin päälle. Ja eikä sitten tässä on pantu vähän toistakin kerrosta, että saatu alaosa vähän paksummaksi. Ja sitten odotetaan, niin se vaahto lähtee paisumaan semmoinen 3-kertaiseksi ehkä. Sitten tulee semmoinen muhkurainen pinta käytännössä. Ja se kuivaa siinä vuorokauden verran, niin sen jälkeen sitä voi leikata vaikkapa rautasahalla tai käsisahalla tai melkein millä vaan hyvin helposti. Ja siitä voi sitten leikata pois nämä hyljet, että se mahtuu tuonne ja kummastakin päästä tehdä siitä suorakaiteen muotoa, mikä se oma sitten mitta onkaan. Ja sitten toinen juttu, kun se on halutun kokoinen, niin päällystetään se. Ja tämä on päällystetty turpeella. Ja sillä lailla, että mä oon sekoittanut liimaa, tämmöistä kalusteliimaa, eli niin kuin eri kepperiä, vedenkestävää kalusteliimaa ja turvetta sekaisin. Että siitä tulee se, mä ensin kostutan sen turpeen pikkusen, että se on semmoinen niin kuin kädessä. Ei nyt ihan kuivaa, mutta ei litin märkääkään. Ja mistä saat turvetta? Turvetta saa eläinkaupoista. Sitä käytetään eläinten kuivikkeena, tämmöisiä pieniä määriä. Lämmittämätön ja kalkitsematon vai luonnonturve? Luonnonturvetta ne on, kun se käytetään eläimille, niin se on täysin puhdasta. Ja sitten sinne tuohon määrään suunnilleen, mä laitan suunnilleen puolipullollista sitä liimaa. Eli tehdään siinä pullossa on 0,5 litraa. Ja siitä tulee semmoinen mössö, joka sitten yksinkertaisesti taputellaan tähän kiinni. Naiset hanskoilla, miehet käsin. Niin, ja niin, sitten se kestää kuivaa aika pitkään, jos on vähänkin kosteet, niin se kuivaa 2 viikkoa, jos se vie saunaan, niin se kuivaa vuorokaudessa. Mutta niin, tämä pinta on ihan kova. No mä en tiedä, mä oon kokeillut vaan sitä yhtä veden kestävää puuliimaa. Joo, siis eri kehtään pulloperia. On kaikki varmaan samalla tavalla. Joo. Eri kehtari on yleistä pyytävä, niin on vesi ilmasta. Joo.
sitten nämä reunat itse asiassa mä oon tehnyt sillä lailla, siis tämä pinta on hyvin epätasainen, mikä täällä pohjalla on ja saa ollakin semmoinen. Mutta sitten nämä sivut mä oon tehnyt sillä lailla, että siinä on pantu eri kepperiä pensselillä ja sitten ripoteltu tämmöistä selluttua turvetta, niin sitten tuli ihan tasainen pinta. Ja tämä kestää kosteutta. Mulla on sitä omassa lasikossa siellä oli sellainen pieni vuori, niin ollut 2-3 vuotta nyt sitten, eikä se ole millään sänkään. Ja oikeastaan se idea on siinä, että jos tämä saa kasvamaan sammaleen, niin silloinhan se on niin kuin ajanut asiansa ja on nätti. Että se on vihreä siellä sitten jossain vaiheessa. Et nyt pitäisi niin kuin hakea semmoista sammalmurua jostain kiven päältä ilman etanmunia ja ripotella sitä tähän, että pitää sen kosteana, niin se sammal lähtee sitä hyvin äkkiä kasvamaan. Ja silloin meillä toivon mukaan on viherseinä siellä lasikossa. Tämän ongelma on nyt sitten siinä, että tämä tahtoo käperistyä. Tämä täytyy niinku kuivaissa ja se täytyy niinku silikonilla sitten loppuviimeksi liimata tuonne pohjalle. Mutta tuommoista suunnilleen siellä näyttää. Voisiko siinä vaiheessa, kun pussottaa, niin laittaa sen voimaperin päälle ja sitten pussottaa ne seinät käppätyssä. Se täytyisi nyt myydä silloin, kun on tarpeeksi jatkeilla suoraan. Se käpristyy kuivaessaan. Se täytyisi niin kuin malttaa ihan kuivaksi päästää, niin sitten se ei varmaan siitä enää lähtisi. Mutta en mä tässäkään ole malttanut, niin se on vähän mennyt tuolle. Mutta ei se mitään, tämä vääntyy hyvin helposti, että jos panee tuonne pikkuisen silikonia ja painoa, niin se liimaantuu tuohon takaisin, se on siis. Ikinä ei lähde pois. No sitten semmoinen juttu. Me haluttaisiin tuonne pohjalle vettä mielellään ja sitä lekasoraa. Ja nyt niin kuin näette, niin se vesi ei siellä pysy, jonka vuoksi niin installoimme siihen 2 osaa. Eli leikkasin lasista tämmöisen pienen kappaleen ja laitan sen tuohon noin alaosaan ja sitten tämmöinen puulista, jota saa rautakaupasta, niin vielä tuohon päälle. Noin. Ja nämä pannaan silikonilla kiinni tuolta takaa. Näin me saadaan vesikaukalo tähän alaosaan. Entäs sinne kamera? Mä naakutan tämän pöydän tästä pikkuhiljaa siellä. Kameraan päin näin. Mulla on tuolta silikonia itse asiassa, mutta sitten tästä puuttuu se tuuletus nyt, joka on se hyvin tärkeä juttu. Ja niin tehdään sillä lailla, että se on helppo tapa, niin pannaan se tuuletin kiinni tähän ylärintipään.
tämä pitää panna oikein päin ylös. Eli langoilla vaan tuohon. Tässä on tämmöinen muovipäällysteinen kukkalanka. Noin. Tässä pannaan se toisen puolelle. Tuonne. Ja sitten kun tuonne laitetaan kiinni, niin meillä on tuulitin paikallaan. Se on suunnilleen sama, missä se on, kun se on näin pieni tämä tila, kunhan siellä ilma kiertää. Ja sitten nyt tulee kysymys siitä, että miten me saadaan tuulettimelle sähköt. Niin emme mielellään laiteta sitä täältä etukautta, kun se on ikävän näköinen tuossa se sähköjohto. Sehän ei sinänsä ole kyllä paksu, kun tämä on 12 voltin heikko virta. Tehtiin silloin lailla tässä tapauksessa, että porattiin reikä tänne pohjaan lasiin. Täällä on tulpan takana 20 mm reikä. Ja se onnistuu yllättävän helposti sillä lailla, että on myytävänä semmoisia lasiporia. Ne on niin kuin sylinteri, joka siinä on timanttikärki. Niitä on eri paksuisia ja maksaa parikymmentä euroa tai jotain sellaista, vähän koostari kiinni. Esimerkiksi Hongkongin myymälöistä saa niitä. Ja varmaan rautakaupoista yleensä ilmaista ja tämmöisestä. Kivan sormuksella lopun miltä. En suosittele. Mutta siinä on se vitsi. Ensinnäkin täytyy olla hyvä pora, ettei se vippaa. Ja sitten siihen pannaan ensin lasinpintaan maalerinteippiä muutama kerros, ettei se poranterä lähde karkaamaan, koska se karkaa helposti, kun se on sellainen sylinteri. Mitä isompi, sen vaikeampi. Ja sitten yksi tärkeä juttu, niin sitä täytyy jäähdyttää. Eli kun poraa hyvin varovasti aloittaa, niin siinä täytyy olla vesi, virtaava vesi, joka jäähdyttää sitä poranterää. Mutta se on 2 minuutin juttu, jos se letku on ja se pora kunnossa. Se menee yllättävän helposti. Jos ei uskalla, niin sitten vielä lasiliikkeeseen. Ne tekee. Mutta joka tapauksessa nyt siellä on reikä takaseinässä ja silloin me voidaan ottaa tämmöinen tavallinen muuntaja, 12 voltin. No itsestään onkin säädettävä muuntaja, joka on hyvä sikäli, että täältä napista me voidaan säätää tuon tuulettimen nopeutta tällä volttimäärällä. Tämä kestää 15 volttia ja se pyörii 4 voltilla. Et nyt se on 8 säädetty. Niin, eli aina ujuttaa tuolta takaa tämä johto kiinni reiästä ja vetää se tuolta tämän levyn takaa tuulettimeen, että se jää johto kokonaan sinne piiloon. Se on paljon läpi pitää olla.
kommentti. Joo. Vuonna 2004 niin PKT:n kanssa rakennettiin lasikko ja pantiin sinne noita samanlaisia tuulettimia. Ja ne on pyörinyt siellä yötä päivää menemättä rikki tähän päivään saakka. Et kannattaa, siinä ei vuodelle paljon tule maksua. Mutta alijännisteellä mäkin niitä on pyörittänyt 12 voltilla. Mä en muista mikä volttimäärä siellä sattuu olemaan. Joo. Sitten niissä on äänieroja, eli jos ostaa sen verkkokauppapomista, niin ostaa sellaisia, jos sanotaan, että se on hiljainen, koska se saattaa olla hyvinkin voimakas se. Joo. Mitä pienempi sen kovempi äänitys yleensä on, että kannattaa aika iso. Jos tuolla on tilaa vaan. Ja sitten tosiaan on, niissä desipeleissä on eroja. Isot erot. Joo. Semmoinen kauppa kuin Partko Pohjois-Haagasta, niin 3 € kappaleen on puhaltimet. Mihin hintaan sä oot saanut? Nämä on varmaan vuosia jo. Mutta olen ostanut verkkokaupasta, se on sen todella hiljaisen, niin se oli vissiin 18 €. Tein siitä kylpyhuoneeseen tuulettimen. Koska semmoinen, jos ostaa rautakaupasta semmoisen flektin, jos tiedätte, missä on valkoinen vitillä edessä, nehän pitää hirveätä ääntä sitten loppujen lopuksi, kun ne käy. Niin mä otan pari vuotta, ei enempää. Niin, niin mä ostin sen 18 € tuulettimen ja niin panin tämmöisen muuntajan siihen. Ja se syttyy valojen kanssa nyt ja se on täysin äänetön. Eikä maksaa siljoonia niin kuin ne rautakauppavehkeet. No joo. Nyt me ollaan aika lähellä totuutta. Sitten tietysti me halutaan tää puukin sinne. Ja sehän menee tälleen kevyesti asentamalla. Kasvatettu näin päin. No. Tuossa se on varsin tukevasti. Nyt meillä alkaa olla aika nätin näköinen. Se voisi varmaan kuvata täältä päin sitä. Joo. No sitten me tarvitaan se ovi. Ja otetaan täältä uudet pois. Saadaan tänne kirkas. Tämä akryyli naarmentuu kyllä aika helposti, että siinä mielessä se toinen laatu on parempi. Täällä on tämmöinen kulmarauta ylhäällä. Ja sitten vähän vahvista tuossa noin myös tämmöistä alumiinilistaa, että tämä ei käpristy. Ja nyt oven sulkeminen tapahtuu yksinkertaisesti näin. Jos sinä haluat vähän niin kuin, ilmanrakoon, niin sitten vaan siirretään tuosta sentin verran tätä paneelia sivuun. Yksi kysymys. Sitten lämpötilan vaihtelua vähän ja tropiikin kosteutta, niin saa helposti, kun pistää tuon koko hökötyksen alle, on just tuon kokoinen lämpömatto, joka on vaan niin kuin päivällä. Joo. Ja yöksi pistää pois, niin silloin se lekasorasta, niin siinä haihtuu hirveän hyvin se kosteus, että siellä pysyy se kosteen ilma ja sitten
meillä on ollut ongelmana se, että tai aikoinaan kun mulla oli, niin ensinnäkin niin jokaisen se lekasora pitää pestä hyvin. Joo. Mä en pessy jotain, siinä olisi hirveästi työtä. Ja sitten, että se pitää sen pohjan aika kylmänä, jos ei siinä ole, se jotenkin on Aivan. kylmää. Mutta kun siellä on se lämpömatto alla, niin se on lämmintä ja silloin juuretkin hakeutuu sinne ja sitten siitä tulee sitä ilmankosteus ja sitten saa sen lämmön, koska tuolla herkästi, no tuossa nyt valo tietysti vähän lämmittää, mutta meillä oli ongelma, että se tahtoi olla että se oli vähän niin kuin kylmä, mutta siellä ei tarvinnut olla, kun se pieni lämpömatto alla, niin Ja sitten kytkee sen vielä tuon lampun ajastimeen niin, että se on päivällä lämmin ja yöksi lämmittyy. Meillä on niin usein sähkökatkoja, että mitä ei kannata ajastimeen laittaa, se on helpompi niin semmoinen yhteiskatkaisija, mistä katkaisee. Mutta tosi hyvän näköinen, ei mulla ole hyvän näköinen. Sitten yksi temppu vielä. Sammal tarvitsee kosteutta kasvaakseen. Ja ne kasvitkin, jos tuohon voi siis istuttaa kasveja suoraan tuohon taustaan, ne juurtuu siitä kyllä. Varsinkin jos se on kostea. Ja silloin meidän pitäisi järjestää siihen kosteutta. Ja siellä tapahtuu pumpulla. Missä on perhe? Siellä. Toiseksi mulle jonkun parillisen vettä. Mulla on tässä nimittäin pumppu, vesipumppu, ja joka toimii 12 voltin jännitteellä. Tämä on tämän niin sanottu kalvopumppu. Ja nyt idea olisi se, että mä jättäisin tämän pumpun tämän lasikon ulkopuolelle ja laittaisin nämä letkut tuolta reiästä sisään sillä lailla, että se imee tuolta pohjalta vettä tuolla ihan tuon takaa. Siellä on itse asiassa sellainen tilakin, mihinkä sopii tämä letku. Ja sitten tuolta edelleen tuon, mikä toi nyt on, takaseinän takaa, niin vetäisin ylös letkun, joka on haarotettu vielä sillä lailla, että se valuttaa vettä tuohon päälle. Kiitoksia. Aha, tuli 2 oikein. Tehdään silleen, että käynnistetään tämä. Sieltä tulee tälleen lirumalla vettä. Jos sitä täytyy valvoa, että sitä on tuolla pohjalla. Ei tää rikki mene siitä. Taittumaan. Irti tuolta, vähän helpompi. Se nostaa suunnilleen tuonne ylös asti. Ja tähän ei tarvitse käydä koko ajan, vaan pannaan siihen ajastin. Riittää se muutamia kertoja vuorokauden
kastelee tuota peräseinää siellä. Mistä se ajattaminen tuntuu? Mulla on näitä muutamia kappaleita kyllä himassa, jos joku haluaa. Mitä se maksaa? No, 10 euroa. Joo. Oikeastaan nyt tuntuu sitten vaan se loppusilaus, että sitä soraa niin kun kaadetaan tuonne pohjalle. Tämähän ei oikeastaan mitään sammalta enää tuolla alhaalla vaadi. Niin silloin meillä on toimiva orkidea lasikko. Tämän kustannus on 206 € materiaalit. Ja tietysti aika paljon niin kuin, sitten jalkatyötä ja kaupoissa käyntiä ja työkalujen etsimistä ennen kaikkea, koska ne on kaikki hukassa koko ajan. Mutta mä ajattelin, että mä tässä nyt esittelen sitten vähän erilaisia ideoita, että näistä voi niin kuin poimia siihen omaan tarpeeseen ja lasikkoon joitain osia ja toisia jättää poimimatta. Se mikä on tärkeää on valo ja tuuletus ja jotain kosteita pohjalla. Et niillä niin kuin pääsee alkuun ja kaikki muu sitten mitä tässä on, niin on ekstraa. Miten tuon LEDin sähkönkulutus suhteessa loisteputkeen? Suunnilleen sama. Kiitos. Mutta tämä nyt on tosiaan 12 wattia, että se ei kauheasti vie. Pitikö siemeniä laittaa tuon seinään, vai mikä miten No, mä luultavasti hakisin kiven päältä samalta saksilla ja ripottelisin sitä siihen. Ei, se lähtee niistä ihan kasvamaan niistä palasista. Antaisi nyt kasvattaa ensin, että se ryhtyy No voi vaan. Mutta sitten tuolla se kosteetila. Tänä kerralla sitä on ollut. No on, joo, jos vielä ulos. Mutta sitten ei tiedä, mitä siinä tarvitsee. Ja näitä samalle, onko nyt sitten stridioita, niitähän saa ostaakin. Kyllä se on trooppista samalta, joka kestää lämpöä ja kosteutta paremmin. Ainakin tämä ruotsalainen, mikä se on se? Ei vaan ihan Ruotsista, joka myy semmoista. Dustropia myy samalleen siementä. Sitten on aika paljon valikoa. Joo, se ei ole lähtenyt kasviin. Ehkä ihan hyvä. Joo. Mikä tuo on ministeiksi? Siis koko vai? En mä tiedä, onko siinä mitään minimiä. Siis tää on 100 litraa. Tää on 73 G ja 32 kertaa. Onko tää 40? Onko tuota sitten jonkun vanhan akvaarion ja desintiö, niin käy silloin pitäisi tulla? Vanha, siis tää on vanha akvaari. Rupeat sitä sisustamaan missä järjestyksessä ja miten sä lähtisit nyt tällaista esimerkiksi laittaa? Lähtien siitä, että jos jotain sattuu olemaan pääasiassa, ei semmoista, mikä menee noin pienen tilaan. Niin miten sä lähtisit tätä nyt sisustamaan? Kasveilla. Mä oletan, että kasvit oli se. Ai niin. Se on ihan nähty noin, miten. En mä siis millään yli orkidioita, kysykää oivilta. Niitä on valtava.
Mutta sitten osa ei tykkää mennä sammaleeseen ja osa pitää olla sammaleessa. Et ei se ei ole mikään helppo. Se ei ole. Ja niitä joutuu niin jenkaamaan täällä tämän valon suhteen. Ihan pienikin muutos voi olla niin elämän ja kuoleman kysymys. Se on aika hämmästyttävää. Paras on yksi sellainen laji, jota ei yleensä Euroopassa myydäkään. Mä muistan nyt sen nimen, mutta se kasvaa kuin sammal, niin se matto leviää tuollaiselle seinälle noin parissa vuodessa. Se kukkii jatkuvasti pesottiin. Siis sammalin näköinen on. Se olisi aika hieno tuolla takana. Se on, mutta en ole kerran nähnyt niitä Euroopassa myynnissä ja silloin kyllä myöhäistä. Joo. Ja myytyy loppuun. Semmoinen kuin appendikulatta on yksi, joka voisi olla vähän sen oloinen. Se kukkii sieltä päistä aina pienillä kukilla. Siinä se mitä me tarvitaan, mutta on niitä useampia. Sitten digiat on yhdet, jotka menisivät taustana. Niitä on valtava määrä ihan oikein. Joo. Sitten periaatteessa jotain dendrotyyppistä tuonne ylös. Se tarvitsee paljon valoa ja täällä on sitten uudisia, ei kyllä viihdy kaapissa, mutta ulkofilumit ja sellaiset. Maastevallia tietysti jo lämpimässä viihtyvässä. Ja tuossa lehdessähän niitä on lueteltu itse asiassa aika paljon. Mites pian tuo omena sun mätänee, kun se on Kyllä se mätänee, mutta yksi temppu, mikä voisi tehdä sille, että se ei mätänisi, niin ottaisi tätä kosteussulkua, siis sitä, jota käytetään kylpyhuoneissa, sitä myydään litran pulloissa. Se on muovia käytännössä. Niin dippaa sen alapään tonne kosteussulkuun muutaman kerran ja antaa kuivuun välillä. Niin silloin se kestää vettä kyllä erittäinkin hyvin, se sinetöi sen alapään. Ja tänne voi tietysti panna kans, tai voi panna oksavahaa, niin sekin estää vedenmenosta tuonne sisään, mutta kyllähän tämä omenapuu niin mätänee. Jossain vaiheessa mä itse käytän lasikossa niin otan viiniköynnöksen rankoja, semmoisia kuivia. Ne on teräksen lujia ja ne ei kyllä mätäne ihan heti. Niin, vanhat hyvät omenapuu mätänee 20 vuodessa. Anteeksi, mikä? Hyvät omenapuu tulkana mätänee 20 vuodessa. Joo. Kirsikka säilyy, jos teillä on vanhoja kirsikkapuita, niin säilyy paremmin kuin on samaten luuma. Siis kova puu. Kello on tullut omenapuu niin yli 8 vuotta mulla oli, ja mä luulin, että se on laho, mutta se oli vielä ihan hyvä. Joo. Sitten vasta kun sakasin sen poikki ja otin kasvin ja rupesin tekemään sit polttopuita, niin mä totesin, että se olisi voinut vielä toiset 8 vuotta olla siinä. Joo. Ja niissä on hyviä vänkyröitä ja semmoisia sitten. Parhaat vänkyrät on niissä viiniköydöksissä. Niitä saa eläinkaupoista ja Euroopasta tilaamalla tietysti. Voidaan se käydä itse katsomassa Ranskasta. Niin. Kyllä. Mutta kyllä tämäkin menee ihan riittävän kauan. Kotimaista pitää suosia talous. Tämä mun mielestä on ihan sopiva tänne nyt. Joo. Aika monta kertaa on tuossa valitsemaan. No. Ensin mennään uudestaan. Tämän kaapin saa ostaa tietysti. Tällaisena, jos halutaan tehdä tarjouksia, niin lähtöhinta maksataa 6 €. Rahat menee yhdistykselle.
Se ei kauheasti katsetta häiritse tuossa vielä. Tämmöisen lasikonhan voi myös tehdä itse tai teetättää, niin teetättää on yksi ratkaisu. Yksi ratkaisu, jos on hiukan näppärämpi, niin ostaa tuommoista kulmalistaa rautakaupasta ja lasiliikkeestä ja silikonilla kasaan, se on siinä. Se ei ole kauhean vaikea toimenpide. Jos ei se ole hirveän iso. Jos se on iso, niin sitten niin täytyy laskea tarkemmin. Miten maksua? Tämä on varmaan ihan normaali 3 millistä. All right.